Nyt on aika kiva vinkki viikonloppuruokailuun. Tehdään possuvartaat ja natsosalatti. Mulla on tässä tämmönen possun filepaketti. Ja tän idänä nyt se, että täällä on naturel possua ja sitten me itse marinoidaan tämä. Eli täällä on marinaadi, tämä rullataan ja poksautetaan toi marinaadi tonne lihojen joukkoon. Ja voit jättää sitten jääkaappiin maustumaan vaikka useaksi tunniksi, jonka jälkeen puitetaan varrastikkuihin ja grillataan mehukkaan kypsiksi. Mä otan myöskin grilliin vähän ananasta ja sitten maissia, mitkä valelee tommosella paprikavoilla sitten, kun ne on kypsiä. Sillä aikaa, kun grillissä possu ja maissi sekä ananakset kypsyy, niin tehdään tämmönen pieni avokadon lisäke. Avokado on ehkä yksi suomalaisten suosikki tällä hetkellä ja tää on todella monikäyttöinen. Syöntikypsä toimii ihan loistavasti näin kesällä salatteihin tai vaikka smoothieihin. Palotellaan avokado, mä lisään siihen korianteria, vähän limeä mehua, pikkusen suolaa, pippuria, pyöritellä niin, että se saa kivan maun ympärinsä ja otetaan tuohon salatin päälle. Se alkaa olemaan niin kuin viimeistelyä vaille valmiina. Siellä on salatti pohjalla, vähän rapeita nachoja tähän näin, avokadoa, mikä on saanut hetken aikaa maustua. Otan tuolta grillistä maissit, valelen niille tuommoisen paprikan voin, sitten vartaat, ananas, vähän chiliä, korianteria ja hei! Ei muuta kuin oikein hyvää tulevaa viikonloppua kaikille.